No niin, Pasi, kerropas meille tunnelmia nyt. Pikatreenit ennen nauhoituksia. Pikatreenit. Toi oli mun idea, mun piti tänään tehdä se, mutta... Työ mun ideoita, nyt höpötät saatana. Paska täällä luo mun ajatuksia. Ei, mikäs tässä? Sun loppuu muuten akku tästä sun kamerasta ihan just. Mulla on patterit. 12 päivää ennen meikäläisen osuutta nauhoituksiin. Reeki. Tai jo Ria saattaa sitä. Niin. Tässä on meidän fiilikset. Pikatreenit ennen nauhoituksia. Keijo on iloinen niin kuin aina. Tommonen. Jos Keijo kääntyisi nyt sivuttaan, niin sitä ei enää näkyisi. Pasi. Verinen paita as usual. Ja perkele. Paikalla. Sulla on sponssi, se on hyvä. Oiskin. Joo. No niin Jere, mitkä fiilikset? Vuoden viimeiset reenit ennen. Naama näyttää siltä, että se on norsuvitulainen, eli vitu. Normisen. Ennen pari viikon nauhoituksia. No Basista se ei tajunnut, että mulla on mennessä nauhoittaa. Häh? Niin kuka Tää nää järkkäs nää jutut? Ei minä aina. Tämähän menee siis nauhalle. Ei se mene. Menee. Tää on kohta YouTubessa kuule. Suora linkki YouTubeen. Basisti. Bäsisti. Ei mulla on 4 kieltä mielessä. Beis. Veri.